Mä oon aina halunnut taiteilijaksi ja niin kuin pienestä asti oikeastaan työskennellyt sitä kohti. Sitten kouluaikoina lukiossa ja muualla, oikeastaan kaikilla kouluasteilla, kyllä sanottiin hyvin selkeästi, että taiteilija ei voi tulla toimeen työllä ja että siinä ei oikein mitään järkeä, joten mä hetken aikaa kuvittelin, että mun pitäisi ehkä opiskella jotain muuta lukion jälkeen. Oli semmoinen aika, kun mä mietin jopa sosionomin opintoja, mutta sitten mä menin työharjoittelun päiväkotiin, mikä oli ihan kiva ja lapsethan oli aivan mahtavia, mutta se työyhteisössä toimiminen ei oikein sopinut mulle ja ne muut työkaverit ei kaikki ollut ihan kauhean mukavia. Ja eikä se kyse oikeastaan ollut edes siitä, että mitä ne ihmiset oli, vaan siitä, että piti mennä samaan paikkaan 8–4. Joka päivä uudestaan ja uudestaan sama toistu. Se tuntui semmoiselta ihan omalta helvetin ympyrältä, että niin kuin piti olla uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Mä en kestänyt sitä ollenkaan. Se oli niin kuin se lopullinen ratkaisu siihen, että mä en kestä mitään tällaista puuduttavaa, joka toistuu koko ajan. Että mä tarvitsen jotain muuta ja se oli niin kuin se lopullinen päätöksentekijä siinä, että mä halusin takaisin taiteen ja tai tuli niin kuin varmaksi siitä, että musta tulee taiteilija, että mä en voi oikeastaan tehdä mitään muuta kuin olla taiteilija tai jonkun asteinen yksityisyrittäjä. Silleen tavallaan veistäminen on yhdenlaista toiminnallista terapiaa ja samaan aikaan sellaista toiminnallista meditaatiota, mutta samaan aikaan se on myöskin flow-tila. Ja samaan aikaan kuitenkin, vaikka niin kuin siinä käsittelisi vaikeita juttuja, niin siltikin pitää olla hyvin tietoinen omien ajatusten kanssa, koska kun tekee paljon yksin töitä, niin jos putoaa johonkin ihme negatiiviseen kuoppaan ja ne ajatukset on siellä koko päivän ajan, niin se kyllä näkyy siinä työssä ja se tuntuu siinä työssä ja se tuntuu sussa itsessä. Se on hirveän vaikeeta, että niin pitää kuitenkin kun yksin tekee ja viettää paljon aikaa yksin, niin pitää se pää kasassa kuitenkin, että vaikka niin käyttääkin sitä taidetta osittaisena terapiamuotona, niin kuitenkin, että pysyy se paketti kasassa, ettei niin uppoudu liian syvälle sinne negatiiviseen alkoon ja huku kokonaan, koska eikä nyt välttämättä, mä en tarkoita sitä, että suru tai semmoinen olisi huono juttu, en ollenkaan, siis on ihan ok tuntea asioita, mutta jos sitten päätyy maalailemaan mielessänsä vaikka jotakin tosi inhottavia skenaarioita tai keskusteluita tai jotain, mitä on joskus tullut käytyä, niin se kyllä näkyy siinä teoksessa sitten, että siinä pitää silleen osata varoa ei varoa, vaan ohjata omia ajatuksia, olla tietoinen siitä, mitä ajattelee. Mutta mulle itselleni taide on ennen kaikkea tärkeä semmoinen purkautumiskeino ja sitten tietenkin toivon, että ihmiset löytyy jotain samastumispintaa mun töistä. Mun työt on monesti vähän semmoisia synkkiä, mutta mä tykkään sitten tehdä se ei ole silleen tavallaan tieten tahtoen, se vaan on jotain, mitä tapahtuu, niin se on aina vähän semmoinen tietynlainen sävy. Mutta se ei tarkoita sitä, että ne olisi jotenkin toivottomia. Mun mielestä niissä on toivoa ja että ne on kauniita samaan aikaan, koska mun mielestä kaikki tunteet on kauniita. Ja jotta voisi olla iloa, pitää olla myös surua, jotta voi olla valoa, pitää olla pimeää. Ja ihmisethän keskittyy tutkimaan eri asioita teoksissansa. Mulle se on tunteet, luonto ja enemmän ne tummat sävyt sitten, koska ne kiehtoo mua. Ja mä oon ehkä kokenut niitä paljon ja ne on ehkä niitä asioita, mitkä mä haluan myöskin sitten käsitellä mun teoksissa pois, että ne ei ole enää mulla omana painolastina. Ja sitten se voi, totta kai mä teen välillä enemmän ympäristötietoisia teoksia ja sitten taas välillä enemmän sellaisia omia tunnetiloja käsitteleviä juttuja, välillä ehkä yhteiskunnallisempia, mutta loppujen lopuksi se, miten kukakin kokee mun työt, niin se on kaikkien henkilökohtainen asia. Se, miten mä koen työt, mun teokset, on mun henkilökohtainen asia. Ja mä yleensä saan niistä sen irti, mitä mä tarvin silloin, kun mä teen niitä teoksia. Ja sitten se, miten muut ihmiset niitä tulkitsee, niin se on heidän asiansa, koska teoksia on yhtä monta kuin on katsojia.
Mä tykkään käyttää tosiaankin paljon eri materiaaleja. Mä myös kierrätän mun teoksissa. Mä kierrätän mun omia vanhoja töitä myöskin, että mä käytän ne uudestaan. Sitten mä kerään paljon eri materiaalia. Myöskin niinku ihan siis tällaista romua, mitä löytyy milloin mistäkin, mitä mä saatan käyttää patsaan runkona tai tolle. Että samaan aikaan, kun mulla on vähän huono omatunto siitä, että mä tuotan lisää materiaalia tähän maailmaan, niin mä pyrin sitten kuitenkin hankkimaan mun materiaalit eettisesti. Niin kuin mä yritän. Mä saan puita niin kuin osittain on saanut lahjoittamalla, niin kuin ihmiset on tuonut mulle ihan puita veistoksia varten. Ja sitten niin kuin jos mä oon nähnyt, että joillakin on pihassa isoja puita, joita ne pilkkoo haloiksi, niin mä oon mennyt kysymään, että voisiko ne vaikka myydä niitä mulle. Että niin kuin yhtään puuta ei itse asiassa kaadettu mun veistoksieni takia, vaan, vaan ne puut on olleet kaadettuja jostain muusta syystä. Ja sitten mä koen, että mä oon antanut niille paremman elämän patsaana kuin että ne menis hakkeeksi ne puut sitten tai tolleen. Sitten samaan aikaan myöskin just on kiva käyttää kaikkea vanhaa matskua ja monesti mä tykkään käyttää myös sellaisia materiaaleja, joilla on mulle jotain tunnearvoa, niin kuin vaikka tai joku lapsuuden vanha, joku mekko tai muu saattaa olla mun patsaan päällä ja tolleen. Sitten myöskin niin kuin vaikka nämä eläinmateriaalit, mitä mä oon käyttänyt, kun lehmähäntäkarvat, niin ne on tullut niin kuin sellaisista tietopaikoista, että tiedän, että näissä paikoissa on eläimiä kohdeltu hyvin ja tolleen, että mä kiinnitän paljon huomiota tällaisiin asioihin. Vaikka mä en ole joutunut tekemään valmistumisen jälkeen muita töitä kuin taiteilijan töitä, niin ei ne mitenkään helppoja ole ollut. Niin kuin nämä vuodet apurahoilla ja tilaustöillä on ollut merkittävä rooli niin kuin siinä, että mä oon pystynyt hankkimaan itselleni tämän koulun ja tekemään tätä työtä. Ja tolleen, että taiteilijan tulothan tulee monista lähteistä, että välillä pitää vetää kuviskerhoa ja toimia jossakin hankkeessa ja tehdä muita juttuja ja hakea apurahoja milloin mitäkin. Ja mä tiedän, että monilla kavereilla ja tuttavilla on niinku muita työpaikkoja. Totta kai se on itsellekin vaihtoehto. Mähän osaisin tehdä vaikka mitä, mutta mieluiten mä oon taiteilija ja tähän mennessä mä oon voinut olla just sitä, mitä mä oon halunnutkin. And there to be interesting stuff, we always need like people who are delusional enough to do them. Like, you know, every time when I hear people talking about how you should be realistic about your like abilities or whatever, yes, up until some point, but if somebody like an athlete is going to make a world record, it's not like he's gonna be realistic about his abilities. He's gonna be going there with, I'm gonna do a fucking record and I'm the best, okay? He's not gonna do a record if he's going like, well, I think that maybe I can do it. No. You have to believe it. And you might still fucking fail, but that's the only way to have a chance of succeeding on anything, in my opinion.